Hei, mä oon Nio Raksu ja tänään minun kaveri Nora menee häisiin. Se on aika hieno päivä. Niin tämä on semmonen show, missä on oikeesti ihanaa. Niin mä en tiedä mitä sinä... Tämä on oikeesti hyvä show. Niin. Mä vielä on niin onnellinen, että mä en voi... Mua jännittää niin. Ottakaa heti. Nyt mä tiedän, mitä se puuhas. Se kuoli häissä. Ja nyt minäkin kuolin, kun se raapasi minua ja... Nyt minäkin muutuin zombiksi. Nähdään toisessa jaksossa. Hei! No. Joo, tästä on Rino Nukken ja... No niin, hyvä. Aletanpas harjennasta. Tänään on hyvä esitys ja minun pitää kammata sieltä aika ihanasti. Voi sen kasvot on niin ihanat. No, ei jää tähän nyt muistelemaan. Niin, missähän se pikku harja voisi olla? Ihan etsinä kokoa. Kiitos. Hei. Siis tää oli niinku sellaisia zombivideoita. Ja me aina niin vissiin tehdään vielä uusia. Niin te voitte mennä YouTubeen katsomaan näitä videoita ihan koska haluatte. No, hei, mitä täällä puhutaan ilman minua? Hei, mä haluan nyt sanoa teille, kuka me ollaan. Tämä on minun serkkuni Noora ja minun nimi on Raksu. Niin miten Noora oli sanomassa? Me tehdään aina uusia videoita. Niin voitte mennä YouTubeen katsomaan meidän videoita niihin. Elä huo minun päälle nyt. Anteeksi, minulle tuli tämä zombimania. Hyvä. Okei, nyt kiitos, että olette katsoneet meidän videoita. Ja miten sanottiin, voitte katsoa aina meidän uudet videot. Ne voidaan vaikka laulaakin, niin menkää YouTubeen. Hyvää päivän jatkoa. Heippa!